pyydettyjä puheenvuoroja. Aha, Esa. Herra puheenjohtaja. Kunnanjohtaja antoi ymmärtää, että Jyllihovi on melkoisen vähäis käytös, niin kuin on kyllä pitää paikkaansakin. On se semmoinen paikka, että niin se on ainut pienempien juhlien pitopaikka. Se on sitten seuraava Sonkala, mutta se on sitten jo hanitoutu pienempiin juhliin. Ja se on todella komialla paikalla ja mahtava uimaranta ja kaikki tunnusta, että niin mä toivoisin kyllä todella, että se kunta voisi sen pitää, ettei sitä pantaisi myyntiin. Se on melkoinen menetys, jos se pannaan myyntiin. Kiitos. Puheenjohtaja. Oli hyvä selvitys kunnanjohtajalta, mutta jos karkeasti tämä jaetaan, niin tulot tulee lisäykset, tuo tuloprosentin nosto ja kiinteistöverojen korotus, niin mielestäni ollaan nyt ihan siinä mielessä piikissä, että sitä puolta ja lähtisi enemmän tulevaisuudessa nostamaan. Eli jos katsotaan tätä kokonaisuutta, niin kyllä menoja täytyy ruveta karsiin, painopiste siirtää sille puolelle yhä enemmän. Ja sen verran Esalaa komppaan tuossa, että myös tämä Jyllihovi on, se on tuolla listalla ja sitten aikoinaan tulee käsittelyyn, mutta pitää muistaa se, että tämä majoitustilas on tämä seurakunnan osuus. Se aikoinaan 84-200 000 markkaa, eli noin 33 000 €. Ja jos ajattelee sitä jokirantatonttia, rantasauna, sitten se on se saari, nämä rakennukset, jalkapallokenttä ja näin poispäin, niin hinta lienee osain siellä mennään 160 000, jos sitä pannaan niin kuin yleiseen myyntiin. Saari. Puheenjohtaja, todellakin olemme kyllä raskaiden päätöksen aikana, että supistetaan. Tässä käy niin kuin ennen maailmassa kävi, että se korppu hukkui sieltä kylältä, kun se joku pisti taskuunsa, kun se kierti, että rahat loppuu nyt joka paikassa. En ymmärrä, mihkä ne on joutunut, mutta näin on vain käynyt. Ei niin voida sanoa, että onko jollain tuhulaavasti eletty, ne on tehty mitä on tarvittu, mutta kun kireyttä on, niin kireyttä on. Tämä oli sekä hyvää että huonoa. Itteeni hiukan kismityttää se yhtenäiskeittiö, mikä en ole vielä innostunut, mutta se varmaan tulee tässä, niin sanottiin, että investointiosina niin siihen otetaan silloin kantaa. Tuo nyt jos oikein ymmärrin, että tuota terveyskeskusta ei lähdetä supistaan, voi olla, että ymmärrin väärin, mutta olin tänä päivänä piikillä ja siellä yksi vanhus kävi kysymässä lääkäripalvelua, niin kehotaan, että torstaina on lääkäri paikalla puolen päivää, ei se kyllä toimi se homma sillä lailla, kyllä ihmiset tarvitsisi, jos mietitään, että se Kankaanpäähän siirretään, niin kyllä sitten omat todella hankalat ratkaisut tulee jokaiselle. Semmoiset pärjää, jotka pystyy kulkeen ja autoton, mutta tuo että kyllä nämä vanhukset on sitten varmaan vähän jää niin kuin hiukan mopen osa. Sitten tämä 614, pisti silmääni tuommoinen, joku joskus oikein kovalla kiireellä rakennettiin tämä kompostointialue. Nyt se on ollut käytössä, nyt sen kunta sitten siivoo ilmeisesti. Mitä tulee tästä maksuja, ei varmaan kukaan ymmärrä sitä, kuinka paljon ja mitä siellä on. Joskushan sinne ajettiin kyllä semmoista tavaraa, mikä sinne ei kuulunut. Ne ei ollut kyllä kompostointiainetta, että ihmettelen kyllä, että mikä se loppusumma on, kun sitä rupeaa puhdistamaan. Mutta niin kuin on sanottu, että tästä nyt ei kannata kovin paljon enää
enää murista, että näin me jatkamme. Ja kun tämän kerran ne valtioherratkin oli, niin on pakko sitten panna suu suppuun ja mennä tämän paperin mukaan. Toivotaan, että onneksi. Minusta lääkäritoiminnasta niin siellä lukee, että sitä ei lähdetä keskittämään tätä lääkäritoimintaa, ei hammaslääkäri, että tavallista lääkäritoimintaa. Siitä ei tule säästöjä, toisaalta tuo varmasti, niin kuin ajattelin, niin kuin varmaan ihan oikeassa, että vanhuksille tulee ongelmia, jos ne olisi keskitettynä kankaan päässä. Meillä on tieto Kosasta tullut, että nyt saadaan tämä entinen lääkäri, mikä meillä oli ihan virkalääkäri, mutta on Pettersen ensi vuoden alusta, että se olisi kokeilla 3 päivää ja Karkias 2 päivää, että suunnitelma vielä on olemassa, että Pasi varmaan tietää sitä enemmän. Ja hammaslääkäritoiminnan osalta meillä keskusteltiin jo sitä Kosan kanssa muutamia vuosia sitten, että onko se mahdollista, mutta siellä johtava hammaslääkäri totesi, että heillä ei ole niin resursseja tilaa ottaa vastaan, että siellä, jos hammaslääkäritoiminta lähdettäisiin keskittämään, niin se on siellä Kankaanpään päässä niin uudet tilat. Ja ne on aika ilmeisesti huonossa kunnossakin, että siellä täytyy jotain tässä lähivuosien aikana tehdä. Ja niin tästä sitten kompostointialueesta, niin me ollaan neuvoteltu yrittäjien kanssa siitä, siinä on paljon mielenkiintoa kohdistunut tuonne kompostointialueeseen ja se on käytössä ensi vuoden loppuun asti. Ja sen jälkeen siihen tehdään sitten näitä, se järjestellään uudestaan, se tavarat sitten lähitellään uuteen paikkaan ja siivotaan, että siellä tehdään semmoinen siivous, kun se tuleva käyttö sitä edellyttää, mutta sitä ei nyt otettu tähän realisointiohjelmaan ihan siitä syystä, että me nyt selvitetään tämä yritysten käyttö, varsinkin tuo Kirkkokallion yritysten osalta, niin siellä on nyt semmoisia tarpeita, jotka edellyttää tuon kompostointialueen niin sitten järjestelyä. Se suunnitellaan sitten näitä yrittäjien kanssa yhdessä, ennen kuin ruvetaan miettimään sitä asiaa eteenpäin. Keskustelu jatkuu. Joo, puheenjohtaja. Säästöt on kyllä rajut, että kyllä tässä jossakin vaiheessa varmaan tulee se loppukin eteen, että tuo nämä on erittäin rajoja, joka kohtaa pistetään vain lisää, että kyllä tässä niin kuin kuntalaiset joutuu maksaa erittäin paljon tästä säästösuunnitelmasta ja kunnan työntekijät ja varsinkin tämä noita työntekijöitäkin. Tässä on nyt 52 työntekijä, 27 ja tuntuu nyt eläköitymys, niin tänne jää 25 työntekijää erittäin vähän on työntekijöitä sen jälkeen. Ja en nähnyt sitä ongelmaa, että kuinka paljon niitä jää sitten sen jälkeen ja kuinka paljon niitä lisätään tuo. Ja sitten tämä kohta tuo oli se kiinteistöhoidon ulkoistaminen. Haluaisin tähän tuo selvitystä, että mitä kiinteistöä tämä yleensä käsittelee. Sitten lukee vesihuoltolaitoksen osalta kunta tuottaa laitoksen palvelut oman henkilökunnan toimesta. Ja mun mielestä se on tämä vesipäivystys, niin sehän on nyt, siinä on 4 karvialaista ja tuo yksi hongaitilainen, ettei tämä nyt kyllä ihan pidä paikkaansa tämä kertaa. Että tähän saisi vähän niin kuin vastausta. Tietysti totta kai verorasitus lisääntyy, kun tuloveroprosentti nousee 60 000 euroa. Rasite tietysti tulee, on lisää, mutta se on nyt suurin piirtein tämän poistokunnan kuntien tuloveroprosentin taso on se 21,50. Eli tässä Suupohjan puolella niin Isojoki ja Kauhajoki on 22%, että me nyt ollaan vielä ihan niin kuin kirjata kärkipaikkaa. Mutta toki se on korkea, mutta toisaalta valtio on lisännyt kuntien velvoitteita ja tätä kuntien rahoitusvastuuta, niin se tehdään joko tulee lisäämällä tai sitten menee karsimalla ja se on niin kuin kumpikin vaihtoehto on ikäviä vaihtoehtoja, mutta että
se on selvää, että se on joka itse suunnassa edessä, että miettiä näitä kysymyksiä. Ei me olla varmasti ainoita suuntia, jotka tätä pohdintaa tekee. Palveluiden osalta, niin minusta tuo palvelujen heikennyksiä meillä ei juuri noista tule. Että tämä päivätoiminnan siirto tuonne POSalle, niin se palvelut säilyy, että ne vaan tuotetaan Kankaan päässä. Ja tuo kirjaston aukiolo supistaminen yhdellä päivällä, niin se ei varmasti hirveästi heikennä meidän palveluita. Et henkilöstösäästöjen osalta, niin siis meillä eläköityy noin paljon ihmisiä, se 27, mutta kyllähän meillä tietysti ne niin kun, jos ottaa esimerkiksi aineen opettajat tuolla yläasteella, niin kyllä siellä tarvitaan niitä matikanopettajia ja siivoajat, ja on mitoitettu aika tarkkaan, niin siellä tarvitaan se tietty henkilöstömäärä siellä siivouksessa, että ei tuo kaikki 27 henkilöä olisi tuossa varmasti tuu järjestelyn kohteena, vaan se katsotaan sen tarpeen mukaan ja pystytäänkö sitä toimintaa järjestelemään uudelleen, toteuttaa sen muuten sen palvelu, tai sitten jos ei ole muita vaihtoehtoja, niin silloin se tietysti on palkattava henkilöstö tämän eläköityvän tilalle. Se on niin kuin selvä asia, että se tuo 27 ei ole mikään luku, mutta tämä henkilöstösuunnitelman yhteydessä vuosittain hallitus sitten tekee sen suunnitelman, että mitkä virat täytetään ja mitkä sitten niin kuin, mitä ei täytetä. Että tässä ei niin kuin oteta niin kuin kantaa siihen niihin tehtäviin ja virkoihin, että mitä täytetään ja mitä ei täytetä. Että sitä on vähän mahdotonta suunnitella esimerkiksi 3-4 vuotta eteenpäin. Että siinä on se hallituksen se, niin kuin se tehtävä sitten, kun se talousarvioita laatii, niin tehtävä suunnitelma, henkilöstösuunnitelma. Ja se on, tämä kiinteistönhoito tietysti kiinnostaa Tapio, kun olet siellä puolella töissä, niin siinä meiltähän jää 2 miestä eläkkeelle ensi vuonna. Ja on aika lailla vaikea kuvitella, että nämä jäljellä olevat pari kaveria, jotka sinne jää, niin sitten hoitaisi näiden jäljellä olevien työt, mutta sitä on nyt yhdistetty niitä tehtäviä. Eli me ensi vuoden alussa Markun kanssa tehdään tuo kiinteistömitoitus ja sen perusteella sitä arvioidaan, että mitä lähdetään ulkoistamaan ja mitä hoidetaan sitä omalla työllä. Ja tekninen lautakunta tietysti sitten päättää siitä, että miten tämä järjestely sitten hoidetaan. Siihen ei kannata nyt sen kummemmin ottaa kantaa tässä vaiheessa, kun sitä mitoitusta ei ole tehty. Sitten tuo vesihuoltolaitoksella. Meillähän on meillä puhdistava hoitaja, joka vastaa vesilaitoksesta, eli meillä on ihan kunnan palkkalistalla oleva henkilö ja tämä parallaolojärjestelmä, eli meillä on tämä kaukovalvontajärjestelmä, jossa nämä hälytykset tulee ihan automaattisesti. Jos siellä tulee joku vaurio, pumppu menee rikki tai tulee joku tukossa, niin se järjestelmä hälyttää. Ja se aika, kun kello 16 seuraavan aamun kello 7, niin hoidetaan tällä varallolajärjestelmällä. Sitähän selviteltiin 2,5 vuotta sitä asiaa ja siinä aika selviteltiin se, että oltaisiin lähdetty hoitaa sitä kunnan omana työnä, omien kiinteistöhoitajien toimesta, mutta siihen ei tullut ratkaisua, että 2 miestä ei ole riittänyt siihen. Ja sitten siinä selvitettiin yhteistyötä Honkajokioon kanssa ja siitä ei päästy, sitten Honkajokioon vetäytyi siitä järjestelystä. Sitten selviteltiin myös Karvian kunnan kanssa, että oltaisiin perustettu yhteinen tämmöinen päivystys, mutta siitäkään ei tullut mitään, kun siellä ei miehet siihen suostunut. Ja nyt sitten meillä jäi ainut vaihtoehto sitten lähteessä kilpailuttaa ulkoistaan se. Ja tosiaan se on noin 7-8 000 euroa halvempi, kun se on siellä kunnan työnä toteutettuna. Se laskeltiin ja se oli niin kuin meille edullinen järjestely. Edullisin näistä vaihtoehdosta, mikä oli, että Honkajokioon vaihtoehto tietysti ei päästy siihen vaiheeseen, että oltaisiin tietysti se hintalappu. Mutta,
se on toiminut hyvin, että sieltä ei ole kyllä mitään valituksia kuulunut ja hommat on pelannut, että ei tehnyt. Ainakaan niin kunnan näkökulmasta ei ole siinä mitään moitettavaa. Keskustelu jatkuu. Haapanen. Joo, puheenjohtaja, pyydettiin tähän POS-asiaan jotain sanoa kuitenkin tähän Malpedersenin tilanteeseen, että viimeisin tieto, mikä voi johtavalta lääkäriltä, että on juuri näin, kun Malmosen asian esittelijä, että tulee. Ja sitten tästä Honkajoen terveysaseman käytöstä, niin siellä tulee vuositasolla käyntejä noin 8000 per vuosi. Jokainen ymmärtää, että jos se siirtyy Kankaan päähän ja siinä on 20% käyttää 80% kaikista palveluista ja 20% on ikäihmisiä, jotka käyttää aika paljon taksia, niin sen tietää, että se tulee aika paljon taksikuluja, jos Kankaan päästä jotain kulkee. Niin, puheenjohtaja, tuosta vielä tuosta kiinteistönhoidon viikonloppupäivystyksestä sen verran, että muistan, kun siitä neuvoteltiin tuo näistä liputuksista, ja kyllä oli ikävä katsoa eilen isänpäivänä, kun kerran vuodessa meikäläisellekin nostettaisiin lippu salakoon, niin kunnan kiinteistöseudun lippua salos, ei muuta. Keskustelu jatkuu. Passe, mä otin kieltä, että käydä ollenkaan. En mä vielä nukkunut sen takia, kun kuuntelin kyllä koko ajan, että tämä viisi on järkyä viime valtuutettu sanoa. Tuo muutama sellainen kysymyksen muotoinen ja sitten että vastauksenkin se on siihen. Mikä, kun me johtaja tietää sanoa, mitä tämän tukena Oyn takana on, kuka se yleensä omistaa ja sitten tästä yleensä, että niin kun nyt pitäisi menoja ja pitäisi karsia ja henkilöstömenoja säästää. Kunnan mun mielestä tämä on vedetty niin pieniin tämä henkilöstö määrä, että täällä ainakaan ei voida supistaa mun mielestä, niin ketä täältä enää supistetaan, mutta kun pistetään keitä kaikkiaan vuoden viikoksi kunnan talon ovet kiinni, se on niin vielä pieni pakkoloma, että se on ainoa vaihtoehto, mutta siihen todennäköisesti on mitään mahdollista, eikä voida mennäkään, mutta miten muuta säästöä menee henkilöstön kohdalla. Koska täällä jo moni tekee niin toistensa työtä, mitä ennen oli joka paikka oli työntekijä tää kunnan talon. Nyt se on ajettu niin, että yksi ihminen tekee monen ihmisen hommasta. Mutta sitten tuosta leirikeskuksesta sen verran, että oliko niin, että aikoinansa tuo seurakunta oli mukana sopimuksella tässä Syrjin leirikeskuksessa, oliko se taloudellisesti mukana vai oliko se vain joku muu sopimus sen käyttöön, miten semmoinen paperilla oli virallinen, ettei se perustu tähän muun leirien pitäisi. Jos on, niin millainen sopimus sitten on käsitelty ja onko se kudettu vai onko se edelleen? Sitten tästä näiden Antilankin näiden metsätilojen myynnistä, niin onko siitä mitään varmaa tietoa, kuinka paljon siellä on ja kuinka vahva turvekenttä olisi ja sitten niin poiskaan, onko se ihan vain jotain muuten sammalta? Koska se varmasti herättää yleensä. Olen lähtenyt siitä, että kunnan metsäomaisuutta ei kannattaisi myydä, koska se aina kasvaa ja tuottaa, joten meillä on hyvä metsätaloussuunnitelma voimassa ja muistaakseni metsänhoitoyhdistys pitää sitä yllä ja tarkoittaa aina, että paljonko myydään ja missä suhteessa. Sopa itseeksi, jos kumpakin rupeaa tekemään polttoturvetta, tuolta voi vuokraa koneet. Tuo keskuskeittiöstä sen verran, että siirretäänkö se sitten yläasteelle ja lukiolle. Jos siirretään, onko siellä tilaa siihen, minkä se sijoitetaan siellä, tuleeko siellä laajennus. Se on yksi kysymys, joka että meikäläisen. Sitten täällä on tämä
tänne näin 6.17 niin täällä tämä toteutus, niin vanhuspalvelukeskuksen hoitomitoitus lasketaan 0,56. Niin tällöin yövalvonta on mahdollista järjestää pienemmällä henkilömäärällä. Kuinka paljon sitä voidaan pientä? Onko siellä kaksi tällä hetkellä siinä päivystyksessä öisin? Ja jos se menee yhteen, niin onko se sitten enemmän? Miten siinä sanoo sitten lakipykälä? Voidaanko näin menetellä? Minä näen tietysti toivon, että kunnanjohtaja kohta selvittää sen. Ja joo, ei kai siinä. Siinä kummempa toivotaan, että nämä nyt toteutuvat mahtavat. On 300 000 euroa, miten vuosittain saada säästöä aikaa niin ylijäämää. Tunnet saadaan katettua noin vanhat aijää. Siinä on kyllä puretettavasti kyllä tämän vuodessa kunnassa, kun mekin olemme. Ja pienipalkkaista väkeä suurin osa, että toivotaan. Juu. Kunnanjohtaja. Niin, Antti Mäes. Tehdään uudestaan selvitys, mutta jos ihan lyhyesti. Tämä tukena on palvelusäätiön omistama yhtiö. Ja, ei voittoa tuottava, mutta on kuitenkin itse kannattavaa toimintaa. Ja sillä on yksiköitä eri puolilla Suomea. Suomea useita yksiköitä, joka on päässä täytyy valmennuskeskus tukena toimintaa. Siellä on parasta aikaa ennästi asuntoloita laajentamisen, että sitä vammaisten asuntolappu-toiminta kehittyy siellä tänä varmasti ensi vuoden aikana. Sitten tämä seurakunnan sopimus meillä on ollut 84 ja 86 on tehty nuo sopimukset, ja tai tuo 86, kun tuo majoitustila rakennus rakennettiin, niin siinä yhteydessä seurakunnan kanssa on tehty sopimus, ja seurakunta on tukenut sen rakentamista 200 000 markalla. Ja tietysti se rakennuksen arvo ei varmasti ole sama kuin se on uutena, eli se tietysti lasketaan sitä nykyarvosta, mikä se on. Siinä on kaksi kiinteistövälittäjää, jotka tekee arvioiden niiden keskihintaisten määräyksen. Ja se, en muista sen, tai en ole nähnyt sitä tietoa, että kuinka paljon se on maksanut tämä majoitustilan rakennus, mutta se on se 200 000 osuus, sitten prosenttiosuus siitä kokonaiskustannuksesta. Ja se uusittiin tuo seurakunnan sopimus 2099, ja tosiaan siellä sovittiin näistä käyttökorvauksista silloin siellä on niistä seurakunnan käyttöpäivistä tietyt korvausperusteet ja sitten tuo lunastusmenettely, eli se on kokonaan hankintakunnan kiinteistö, eli seurakunnalla on sellainen se rahoitusosuus siinä. Ja sitten maksetaan, jos se myydään ja sen mainostuu, niin maksetaan seurakunnan tavassa. Sopimuksessa sovitulla tavalla. Sitten tuo Antilan nämä suoalueet, niin ne on ihan rehtiä suoalueita. Ihan tasan tarkkaan en tiedä, kuinka syvällä sitä turvetta on, mutta että puheenjohtaja on siellä töissä, metsäkoneella töissä. Ja kyllä metsä kasvaa, mutta märkää siinä on, että hänellä on ehkä konkreettisempaa kokemusta sieltä. Mutta että kuitenkin siinä on ollut vapolla kiinnostusta, niin todennäköisesti he ovat tutkineet sen biologiset sieltä tutkimuslaitoksen tiedostoista sen turpeen paksuudet. Kyllä se ilmeisesti. Ja kaikki, jotka tietysti tekee sitä tarjouksen, niin selvittää sen asian, että kuinka hyvä turvetuotanto on sitten tulisi. Et kyllä ne on niin kuin metsänkäyttö. Arto on täällä paikalla, tuntee sen ehkä paremmin kuin minä, että niin kuin metsämaalla sillä ei ole tällä hetkellä mitään käyttöä, että se on täysin arvoton siihen näissä. Et suualueena siitä saadaan varmasti se hyvä hinta, ja nyt on niin kuin hyvä tilanne myydä. Sitten tästä henkilökunnasta, niin
Tietysti kunnalla on paljon muutakin henkilökuntaa, että tässä on pieni osa tästä meidän henkilöstömäärästä tässä kunnantalolla, että mitä on, meillä on päivähoitajia, on opettajia ja sitä puolta, että nyt niin kuin tietysti tuo sivistystoimen puoli on varmasti suurin, tai lomapuoli on suurin tällä hetkellä, se 170 työntekijää, mutta jos nyt ei sitä huomioida, niin tätä muuta toimintaa, niin varmasti tuo peruskoulupuoli on se suuri henkilöstömäärä. Ja se perustuu se suunnitelma ihan siihen, mitä me ollaan tuossa johtoryhmässä katsottu, että mitkä virat tulee tulevaisuudessa ja mitä tullaan tarvitsee ja mitä voidaan sitten järjestellä. Että semmoinen alustava suunnitelma on, mutta sehän vahvistuu sitten siinä tilanteessa, kun talousarvioita tehdään ja henkilöstösuunnitelmaa vahvistetaan, että sitten tehdään se tarkempi suunnitelma. Ja kyllä näillä työtehtäviä uudelleenjärjestelyillä on tosiaan, että mietitään uudelleen, mietitään sitä toteuttamista ja se, että onko se aina, että se kunta on aina se toteuttaja, että voidaan ne palvelut ostaa ulkopuoliselta. Me ollaan esimerkiksi nyt tuo hankintayhteistyö, me ollaan tehty hankintayhteistyötä ja yhteistyötä naapurikuntien kanssa, että näitä eri vaihtoehtoja kaikkia on käytetty. Et siinä mielessä sitä luovuutta tarvitaan ja niitä ideoita. Ja varmasti, ei varmaan niin kuin, nämä järjestöt lopu tähän suunnitelmaan, että niitä aina tehdään. Että sitten tuo vanhuspalveluiden osalta, niin se maininta siellä kyllä on perusteltu ja sen tekstissäkin on ne asiat. Että jos siellä tämä vanha osan toinen kerros suljettaisiin, niin silloin siellä voidaan siirtyä yhden yöpäivystäjämalliin. Että siellä on sitten 8 henkilöä ja noin 14 asiakasta siellä kokonaisuudessa, mutta siitähän päätettiin, että se nyt jatkuu se toiminta sen toisessa kerroksessa, eli että siihen ei tule muutoksia. Ja se 2 päivystä ja siihen tarvitaan silloin. Siellä on 3 eri osastoa. Kiitoksia. Herra puheenjohtaja, sen verran sanoisin vielä tuossa, että kun nyt aina puhutaan tuosta ulkoistamisesta ja minä itse kyllä olen aina vähän tuossa ulkoistamisia vastaan ollut. Ja perustelen sen sillä, että totta kai kun ulkoistetaan jotain, niin aivan varmasti niin hinnat on silloin halvemmat kuin nyt tällä hetkellä ovat kunnan käyttämät rahat. Mutta pahaa pelkään, että pienen päästä kun ulkoistetaan, niin muutama vuosi mennään, niin saattaa ihan päinvastoin ne eihän kukaan ulkoistettua työtä saadakseen sitä voittoa. Totta kai ei se tappiolla tee kukaan sitä työtä. Niin kunta saattaa monta kertaa tehdä nolla tulosta, mutta niin vieras kun ulkoistaa, niin kuka tietää paljon se prosentein, se on sitten se voitto. Se on vaikea arvioida, mutta aina kun tehdään sopimuksen, tietysti täytyy lähteä siitä, että se voidaan myös purkaa aika nopeasti, jos tuntuu siltä, että kustannukset karkoaa käsistä. Vertailevat askelmat tehdään aina. Sieltä tähän metsäasiaan sen verran, niin onko sinä aika kertoa pikkusen tuosta näistä talousasioista? Olen tiedä sen verran, että voisi herra puheenjohtaja vastata, että se esimerkiksi kuntahan sai tässä semmoisen metsätilan tämän vuoden aikana, niin sekin on jo realisoitu, että ei ole aika oikein pitkitetty niiden metsien vuodessa. Oli niin pieni palan, että sinne rahaa sieltä ei tule paljon tarvittu, mutta se on hoidettu kuntoon. Ja näistä Antilan turvealueista ei niitä tosiaan ole niitä turpeen paksuuksia mitattu, mutta ne on hyvin semmoisia alavia maita ja esimerkiksi tällä kertaa asia on majaavat parannut niitä laskuihin ja että on aika pitkään ihan verenvallasta rakentaa siitä antilatiopeissa. Mutta ihan näin, että ostajat, jotka niistä tekee tarjouksia, niin ne varmaan kartoittaa sen turpeen paksuuden. Onko joilla on kilpailu tämmöisistä alueista tulee, että se varmasti tulee asiallinen hinta sieltä, kun on tarjoukset. Hyviä teitte varmaksi.
Esala. Herra puheenjohtaja, epäselväksi jäi mulle vähän, että niin onko seurakunnalla käyttöoikeus ilmainen jyllinkivi? Ei ole. Vahvistettu ei ole. Anteeksi. No, sopimuksessa sovittuna ei ole. Keskustelu jatkuu. Pyydettyjä puheenvuoroja ei ole. Keskustelu päättyy. Päätösehdotus hyväksytty. Eli tässä suunnitelma.